hemmetti. Pahvel on kyllä ihan paras. Ai staaturi. Ei hemmetti. Mitä ihmettä nää nimet on? Te ootte abiturientteja! Pojat! Tajuttekö, että tää on mun työpaikka? Tää ei oo oikeesti yhtään hauskaa. Mun meni kokonaan fiilikset tästä tunnista. Hei, nyt oikeesti kuunnelkaa. Kuulutus. No niin, anteeksi häiriö. Kaikkia lukio-opettajia pyrittäisiin välittömästi saapumaan tänne opettajan huoneeseen. Oppilailla koulupäivä päättyy tähän. Ei muuta. Olin tuossa Hartwallin keikalla. Oltiin meidän kaverin kanssa. Oltiin tuolla Hartwallin keikalla. Ihan upea. Siis kuka muu muka kuin Cheek? No ei kukaan muu. Oi no! Mikko! Minä mä voisin tosta noin Vad gör du, Mika? Eikö se ole Petrin paikka kuule? Mika, eihän sinä edes ole oikea opettaja. No niin, oltaas nyt hiljaa. Me ei olla täällä missään Kuitusen luokassa. Kiitos nyt kaikki kuitenkin, kun pääsitte tänne paikalle. Mulla on teillä aika tärkeitä kerrottavaa. Mä jäin tässä eilen tänne koululle tekemään hieman paperitöitä. Ja siinä samalla kun selasin lisäravinteita netistä, niin satuin huomaamaan Pasin lakikirjan. Ootko sä, Pasi, edes ikinä avannut sitä sun pölystä e-postassa? No kyllähän mä kirjani tunnen, Petri. Onhan mä sentään ollut laskuvarjojääkärinä. Laskuvarjojääkäri tai ei, kersanttia kuitenkin totellaan. Sieltä löytyi sellainen artikla, missä sanotaan, että Mykin rehtorin tulisi vaihtua joka 4 vuoden välein. But Aki has been here for ages! No niinpä. Se Holopainen on onnistunut pimittää tän meiltä ties vaikka kuinka kauan. Mitä me nyt tehdään? No Petri, et sä näe tätä sun sielun silmillä? Kyllä. Me pidetään välilliset vaalit. Hey, wait a minute! Mäkelä, what are those? Teistä varmaan aika monet onkin jo kuullut, että mitä täällä koululla on oikein viime aikoina ollut menossa. Osaisiko vaikka Elsa kertoa meille, että mitä täällä on viime aikoina oikein tapahtunut? No eiks äänestetä uusi rehtori? Just näin. Täällä pidetään vaalit. Ollaan tarkkoja niiden käsitteiden kanssa. Nämä kaikki termit, mitä te kuulette täällä, on kuitenkin eksakteja. Niin yritetään pitää yllä sellaista käsitekuria. Osaisiko joku sanoa, mitä tarkoittaa eksakti? Se on täsmällinen. Itse asiassa laittakaapa sinne vihkoon ylös. Kirjoittakaa sinne eksakti suluissa täsmällinen. Eksakti eli täsmällinen. Koita säkin, Simo, vielä hetki pysyä täällä meidän seurana. Pistä vaan se kynä sauhuamaan. Ei hitsit, se oli kyllä tosi kiva se puhemiehen vierailu. Eiks ollutkin? Kun mä oon itse asiassa sen jälkeen ruvennut itekin miettimään, että pitäisikö ehkä mun asettua täällä koululehdolle. Kun tänne tarvittais sellainen vankka esikuva. Se Holopainen tykkää niissä puheissaan aina vaan lähinnä pyöritellä sitä hyvää munkkahenkeä. Kyllähän se on ihan oikeassa, että kyllähän täällä on sellainen kiva pöhinä. Mutta se nyt ei vaan yksinään ihan riitä.
Kuitu muuten. Miksi sä et asetu ehdolle? No en mä jaksa, kun mä kuitenkin voittaisin sen. Come on, älä viitti. No niin, eli jos kello on Suomessa 12, niin mitä se on Intiassa? Nyt kirjoittakaa vihkoonne vastaukset. No osaisiko joku nyt vastata tähän kysymykseen? No sä et kuitenkaan tiedä. Vilma. 3:30. Väärin. No ei oikein se on. No niin pojat, tehkääs nyt jotain. Mä teen mielessä. Ai siinä pöydinimurissako? Ei me täällä kuitenkaan tehdä mitään hyödyllistä, niin otetaan vaikka vähän Google Earthia tähän pitkästä aikaa. Kattokaa siis noita hippoja tuolla. Meillä olisi tässä vielä 4 naksua jäljellä. Tiedättekö muuten, miksi mummot ei voi käydä tilaisuuksissa? No ettekö te tiedä? No ne ottais tilaisuudesta vaarin. No menkääs nyt! No hei, heitäs nyt hiljaa pois. Rautaluolassa raivoa raudalle kostaa, tonnin se melkein jo penkistä nostaa. Se turpoo, se kasvaa, se vahvistuu ja kohta Kristelkin riemastuu. Kolehmainen laulaa, koulun tähti on ehdoton. Mika, sen päätä paijataan. Mika, sun läpät snaijataan. Mika, tytöt vesikielellään. Mika, lohduttaa sua mielellään. Huomenta rakkaat ystävät. Olemme kokoontuneet tänne tähän vaalitilaisuuteen tänään syystä, että Suomen lukiolain 42. pykälän momentin 3 mukaan rehtorin on vaihduttava jokaisessa oppilaitoksessa joka 4. vuosi. Meillä on monta pätevää ehdokasta täällä tänään. Ehdokkaat ovat tässä. Varmistan, että perskarit eivät enää juuri sähköjohtoja. Eihän tässä ole mitään epäselvää. Varmaan 10% tämän koulun oppilaista tulee nykyään jo Veikkolasta. Kaikki tiedetään, että sieltä ei kyllä tule mitään muuta kuin sellaisia lintsaajia ja lunttaajia. Jos te annatte äänenne mulle, niin mä lupaan, että mä käytän kaikkia mun valtuuksia, että saadaan jonain päivänä sinne Kehä Kolmoselle rakennettua sellainen muuri. Well, for me, so I'll take a sip of coffee just for you. Splendid. He's the leader, and he has a head for power. The size of a hippo's head is a sign of strength. No en mä.
Hei, Hessu! Kaikille kiekkoja, jotka äänestää mua. Eeva Buu! Pojat! Mä lupaan teille paljon kahutteja ja kivoja ryhmätöitä. Tässä on oikein hintavakaus. Se on oikein hyvä muistaa sitten. Eli tossa on nyt sitten se Euroopan keskuspankki. Kaikki muistaa varmaan, viittaatteko jos muistatte. Oh, hyvä. No niin kerrankin kaikki osaa. Se on kyllä hyvä. Warning. Breach detected on level 3. Initiate security protocol 115. Warning. Initiate security protocol. Pistetään se käsi suunnet. Näytätte ihan virtahevoilta. Taas on mäkin on jäänyt kiinni muna kädessä siellä rehtorin toimistolla. By the way, toi Euroopan unioni on ihan niinku neuvosto. Niin ja Timo Soinikin on kyllä hyvä jättää. Niin jo. Hetkonen. Hämmätti. Petri! Petri! Tarvitsetko apua? Näytäks me joltain Kreikalta? Mitä apua tarvii? Ei oo ollut näin huono alkuun päivälle sitten Brexitin. Hei, väistä kuulaa. Tää ei voi olla totta. Sais nää painajaiset nyt pikkuhiljaa riittää. Hei, mitä me edes mainostamaan? I think we should go over there. Okei, Yeah, okay. Hei, äänestäkää Munkkiniemen uudeksi rehtoriksi. Munkkiniemen uudeksi rehtoriksi. Sari Honkanen. Kiitos paljon. Muistakaa Sari Honkanen! Hei, what up, Sari? Tää on kyllä mun aluetta, menkää pois täältä. Mut me voidaan tehdä ryhmätöitä. Tää on mun aluetta, ettekä kuule. Just calm down! Hei, nyt Riita poikki ja Raamattu väliin. No niin, Hessu, puhelimet pois. Nyt on nimenhuuto. Ville Närhi. Joo. Paul Kavio. Joo. Korpinen. Entä Jussi Raja? Sipen. Himas. Tietysti. Mäkelä. Mitä sä teet täällä? Mä tulin kerran ääniin. Mä tuun tänne sieltä, herra Peppu. No niin, oppilaat. Meillä olisi tässä nyt 2 seuraavaa viikkoa hiihtoa luvassa. Ellette te halua antaa mulle teidän ääntä. Ei, siis joo, kyllä. No niin, hyvä. Joo. No niin, äijät, kädet pois maailmasta, sähkömaailmat käteen. Juu. Hopi. Mut entäs ne mun äänet? Hei, älä huoli. Mä tein susta vararehtori, mut älä kerro kolehmaiselle. Mika.
No näytäs nyt. Ei täällä edes oo mitään spesifejä käsitteitä. Se on ihan turha tulla tänne munkaan mainostaa, jos ette yritä voittaa. No ne perskarit taas ilmoitti mut tänne. Niin mä vähän kuvittelinkin. Hei, ootas hetki. Eihän sä muuten Veikkolasta oo? Joo, no hyvä. Niin mä vähän katoinkin. Sä näytät ihan reippaalta nuorelta mieheltä. Käypä Suomen antaa äänissä. Tossa on kaikki info. Okei. Joo, kiitos. Petri noi mun loppuja. Voi hemmetti! Te tiedätte, ketä pitää äänestää. Joo, me tiedetään. Huomio luokat. Anteeksi oppituntien keskeytys. Vaalien alustavat äänet on nyt laskettu ja toiselle kierrokselle selvinneet ehdokkaat ovat Petri Sarjanen ja Sari Honkanen. Lopullista äänten laskentaa edeltävä finaalidebaatti pidetään seuraavalla tunnilla juhlasalissa. Tilaisuus on kaikille pakollinen. Kulutus päättyy tähän. No, paras mies voittakoon. Tarkoitit varmaan nainen. Tervetuloa kaikki paikalle vaalien finaaliosuuteen. Tänään vuorossa meillä vaaliväittely. Olemme valmistaneet ehdokkaille muutamia kysymyksiä, mutta toivomme oheen myös spontaania keskustelua. Onneksi olette kaikki päässeet paikalle. Itsellänihän ei Volvon kanssa ollut ongelmia, mutta eipä teidänkään oppelit taineet hankeen jäädä. Oikealla puolella pöytää ehdokkaana lehtori Sarjanen. Ottakaa sneidit ihan iisisti. Ei olla voitettu vielä. Ja vasemmalla puolella pöytää ehdokkaana lehtori Honkanen. Minun voitojuhlissani juodaan sitten kiljua, vai mitä, Leevi? Arvoisat ehdokkaat, ensimmäinen kysymys kuuluu seuraavasti. Jos teidät valittaisiin, miten tekisitte paremmin kuin nykyinen rehtori Aki Holopainen? Lehtori Sarjanen voi avata keskustelua. No, kaikki varmaan muistatte kevään 17 salajuonen. Voin taata, että silloin kun mä oon rehtori, niin ainoat bileet, minne täältä karataan, on ylioppilasjuhlat. No valmistuuko siitä yhteiskuntaopista sitten kukaan? Eihän se näytä ketään kiinnostavan. No niin, lehtori Honkanen, pysytäänpäs aiheessa. Ja saisinko neiti Honkaselta vielä kommentin itse kysymykseen? Kyllähän kaikki täällä salissa tietävät, ettei miesjohtajuudesta ole mihinkään. Naisen sen pitää olla. Kun nainen on johtajana, tästä koulusta tulee suuremmoinen. Oikein hyvä. No, miskäs sitten olisitte pätevämpiä tehtävään kuin vastaehdokkaanne? No ette te tosissanne voi luottaa naiseen, joka juuri ennen tätä koko skandaalia meni ja kätki omat Vilma-viestinsä. En minä muuta poistanutkaan kuin meidän yhteiset viestimme, Petri. Kuvat kuitenkin säilytet. Jahas, meinaa keskusteltaisiin hieman kadata raiteilta. No, otetaan suosiolla seuraava kysymys. Tämä menee ehdokas Honkaselle. Mikä se olisi teidän ensimmäinen tekonne uutena rehtorina? Aivan ensimmäiseksi koulumme palkattaisiin naispuolinen puutyön opettaja. Eihän siihen vasaralyöntiin tarvita mitään miestä. Kyllä siinä taposessa on niitä feminiinisiä piirteitä jo ihan kyllikseen. Tänne mitään naista tarvita. Tässä vaiheessa haluaisin kiittää teitä vastauksesta, arvon ehdokkaat. Jäämme innolla odottamaan äänten laskentaa. Kaikille muille haluaisin toivottaa turvallista kotimatkaa, mikäli ne oppelit nyt siellä pakkasessa edes starttaavat. Hei! No, te peruskoululaiset, voitteko te viedä tämän Pasi Anderssonille?
Kuka on Anderson? Ettekö sä tiedä? Mut kuitenkin, tää ei saa hukkua. Kyllä, ei mitään hätää. No niin, hyvä. Kyllä. Ei bro, sun naama ihan tossa silmässä. Kiitti bro. Sulkee vähän tossa tää. Kuka se passin on täälläkään? Mä tiedän, käydään kattoo tyyliin. Se oli saa, joo. Oi vi... Oi, ei, no ihan Mitä? Ei, mitä? Sari. Petri? Me joudutaan jälkään, bruh. Mut ei mitään, chillaa. Me kopstaa tollaset äkkiä. Kyllä. Mä en tiedä mitä mä edes kirjoitan tähän, kun oliko se nimi Peratyyli tai jotain? Ei, se oli Pete. Ai Pete? No mä oon laittanut tonne joku 10 peraa ainakin. No ei ihan Taakaa lessimmi lopussa. Pystyisiköhän tää Juske Raja hakee meille muutamat möpöt talvesta? No en mä tiedä, vois ole pistää vähän koodia sille. Koodaa sille. Kyllä. Pasi! Anderson! Kyllä. Nyt perskarit ne lakit pois päästä. Joo, sorry bro. Tässä olisi nää äänet. Sihteeri käski tuoda ne sulle. Mut hei, me lähdetään nyt hakemaan lisää meikistä. Moro mä. No niin, lasketaan nää nyt. Sehän pitäisi olla ihan peruskalkaa. Perkkarit kyllä tästäkään osannut huolta pitää. Tää on aivan hirveässä kunnossa ja haiseekin ihan megikseltä. Ei voi mitään. Hoidetaan tää nyt alta pois. Perra, onko se Surina? Sorjanen. No Anton Wank Mäkinen. No, ei näitä nyt kyllä voi tulkita mitenkään. Tiedätkö mikä meidän on pidettävä? No. Kriisikokous. Jahas, ei tänne muita tainnut tänne kriisikokoukseen tullakaan haba. Ne lähti johonkin Risselle purkamaan vaalipaineita. Mikä Risse? Ei mua semmoselle kutsuttu. Joo, älä huoli. Se oli joku salajuoni. Ei kukaan laikuulijainen kansalainen sinne lähti selväjärkisenä. No Pasi, mitä nyt pitää tehdä? No, oon mäkin niinku kaiken näköisiä kirjoja lukenut, mutta minä en nyt keksi, että mitä tästä tehdään. Et ei varmaan muu auta kuin niinku perua nämä vaalit. Tulos on mitätöity. Tää ei ollut tässä. Mä ajoin koko yön, niin kuin Roy Orbison mun sydämeni lyö. Se aivan hervoton jo on. Mä ajoin koko yön, niin kuin Roy Orbison mun sydämeni lyö. Se aivan hervoton jo on. Lähin liikkumaan, valot vilkkuvaan, pyysin tanssimaan sua baby. Tää on huikeaa, juuri oikeaa astrofysiikkaa välillämme. En tiedä ees miss mun on.